On Viesker, emä Viren prinsessa ja emänissä Samuli. Ja hyvä yleisö, nyt on vuorossa luokan 4 Bleed Black Horse-palkintojen jako. Palkintoja on jakamassa tuomariston edustajana Kaisa Nieminen. Luokan voitti Elli Vernikos hevosella Sivutuli, 0 virhettä ajassa 50,40. Ja tämä ratsukko edustaa Tampereen ratsastusseuraa. Toiseksi sijoittui Anu Pulkkinen hevosella Riiviömyypäjän ratsastajista, 0 virhettä ajassa 50,78. Kolmanneksi ratsasti Esma Putkonen hevosella Almaa, 0 virhettä, aika 52,95. Neljänneksi sijoittui Mia Lankinen hevosella Prinsessan Salama, 0 virhettä, aika 53,04. Viidenneksi tässä kilpailussa sijoittui Aulia Ralf ja sijoittuneelle kunniakierrokselle. Olkaa hyvä. Niin lähettilään yhden päivän, niin siinä kerkesi katsoa aina. Siinä oli jotain 30 ratsukkoa siinä Ruokassa. Ja sitten kun sitä aina joka keikasta, kun kiersi ne vei ne laput ja sitten vei... Vielä kerran onnittelut luokan voittaja.